sun muijas, koska fattoisa. No niin kaikki, moi, tervetuloa seuraavaan Bloodborneia, tai siis Dark Soulsia, tai siis Demon's Soulsia, tai siis voi vittu, no ei. Peli on siis Lords of the Fallen, joku kysyy, että mitä pelissä tehdään, niin tässä kuollaan ihan vitusti. Tuhaa se demonimies. Thorin vasara. Kalju! Tämä näyttää vähän Ragnarilta viikingeistä. Minä lupaan sinulle vuori, että tapaan kaikki, jotka tulevat vastaan. Mistä saa kaljaa? Kuka tää vanha paska on? Ja miksi sulla on enemmän hiuksia kuin mulla? Nonnii. Oli taas vitu hyvät bileet teille. Kuka sitä jatkaa? Kuka joi mun kaljat? Tää kamera tuntuu vähän vituttavalta nyt saman tien kun sanon tästä. Press X to start your adventure. Jee, mennään seikkailuun. Pystyykö taas kyykkää? Talk to Caslo. Caslo might help you find a rescue Antanas, leader of the people. Missä on Anteni mies? Oliko hän ovella? Vai menikö hän jo ylös juomaan kaljaa? Katsokaa nyt, näin siinä käy kun menee perjantaina liian myöhään nukkumaan. Ai se on tässä. Vittu mä en näe sitä ollenkaan. Ah, mitä tapahtuu? Ah, mä väistin. No kyse on tosta Antenia just. How will we find him? He's the leader of all humanity. If we find his guards, we'll find him. Nyt mitä jos se on huoris? There must be some way to open this door. A switch perhaps, or a key. Key. No niin, että me käytetään tässä puoli tuntia vittu jonkun avaimen etsimiseen. Oletko se siinä, miten minä edes? Aha. Kattokaa mun taikakilpeä, se osaa teleportata. Tämän oven takana. Mitä vittu, onks tuolla joku? Voi saatana! Perkele. Voinko mä tutkia sut? Käveliks tuolla joku? Mitä vittua? Tää peli ihan saatana sairas. Olen kirkkohrevenä ihan vitusti ehtoollisviiniä. No mennään vain eteenpäin. Vittu, se oli ihan väärä isku. Voi vittu nyt! Sä oot ihan sairaan hitait. Mitä vittu, se on edelleen elos? Miks sä et vittu kertonut mulle? Mitä vittua? Bitch. Ai täällä on vielä joku, missä vitussa? Voit sä kameran vittu käyttää? Ja tossa on se varmaan paskapöytä menet tieltä, niin Jeesus tulee. Jee. Paskat tynnyrit. Voi vittu tätä kameraa. Be careful. Something evil is happening. I can feel that. Hei herra. Saako täältä kaljaa? Ai ei, sitten minä tapaan sinut, koska olen janoinen. Ja voin juoda vaikka vertasi. Ui vittu, tää on muuten joku uusi äijä. Minulla on vittu. Ei! Puolustaudu. Mitä vittua? Väistä paska. Mitä sä teet? Kamera! Don't fuck with me! Mä kuolen. Mistä tää mä kuolen? Tää jatka on liian kova. Se on vitusti liian kova. Nyt sitä. Vittu kun mä en näe yhtään mitään tää vitu kameran takia. Noniin. Mähän sanon, että mä kuolen. Älä viitti, jos mä... Voi vitu vanha äijä. Se paski aina on takas. Ei. Se nyt vittu kuolee, tässä nyt niin kauan mennyt viimeksi. Mitä? No, voi jumalauta. Pöydät, vittu, niitä ei tarvita. Hei, cover, mistä mä saisin apua? Come at me, bre. Tänne vittu.
Se on mun jaskuiska, mikä tää jätkän nimi on, mä tiedän, tää ritari. Voi vittu! No niin, Brutus. Älä nyt jumalauta, mitä sä teet? Älä mene sinne, takaisin sieltä. Takaisin koiraa. Takaisin häkkiisi. Ihan kohta! Saa sen! Jee! Yeah. Aita kaatuu, kattokaa nyt tätä jätkää. Kouristukseen! Tiputit sä mitä? Et tosiaankaan. No niin, täällä oli varmaan, että ai niin, siellä on vielä se alakerta. Voi vittu. Olen liian vanha tällaiseen paskaan. Pääseekö tänne? Ei. Mitä? Äijä vaan hyppäs. Se on taikakirves. Eihän siihen mennyt kuin vittu puoli tuntia. En mä kyllä yhtään haluaisi mennä tonne. Kato, näet sen mun elämäpalkin. Näet sen. Sä vitu runkkareet haluaa antaa mun käyttöön. Olen valmis. Elsa tulee sieltä. Sinne meni vanha mies. Hän ei enää selviä. Oi vittu. Sitten mulla on semmonen millielämä palkki jäljellä. Kyllä tästä selvitään. Mr. Sauron. Of the Underworld. Shit man, no niin. Jos mä tosta kuollu, niin on ihan vitu kova äijä. Miks sä käytä sun kilpe, idiootti? Ui jumala, tää jatka on niin vahva, että se pystyy potkaseen tuolitkin paskaks. Ui jumala, mä oisin... No niin. Bre, mitä vittu oikeesti? Mitä? Tää katokaa. Sitä ei ois kiinnostaa, vaan silleen... Mä olen sun ystävä. Paskon nää tuolit tästä. Fuck. Eikös pitänyt vittu olla sille. Tässä on Elsan taikavoima, ei kun ne on mun. Elsa on lahjonut, antanut meille voimaa. Nyt me emme voi hävitä. Onks on ihan pakko kääntyä noin vitu nopeesti? Mikä toi nyt oli? Mitä se tekee? Se rupes squattaa. Nyt ei olla salilla. Tai jos sali ei vaan saakelin kirjasto. Vittu. Indiääs ei sittenkään. Mutta nyt mennä taaksepäin. Sä oot oikeesti maailman hitaan ritari, voin vannoa sen. Vain vannoa sen! No hyvä on vittu spämmikilpailu sitten. Ei saa auta. Ainakaan mä otan damakea tosta paskasta kilvestä. Voi vittu, ei tästä yhtään mitään taaskaan. Jos mä pitän ottaa joku taikuri. Et voi huijata minua kahdesti, jämmä. Vittu. Jee, ensimmäinen isku, niin. Ja se oli viimeiseni, vittu. Älä viitti, mies. Me ollaan kavereita, mitä? Mennään kaljalle. Tuossa on kapakka ihan vieressä. Täällä ei varmaan ole, kun se on varmaan jo juotu tyhjäksi, mutta... Mennään käymään Lidlis. Sieltä saadaan ihan vitu halvalla kaljaa. Hänen perseessä on hänen heikko kohtansa, koska hän ei treenaa sitä paljonkaan salilla. Miks mä... Voi jumalauta. Noniin. Tietysti kuin lähellä mä olin, mä olin ihan saatana kaukana, mutta... Tai siis dabbää sitä. Bitch dab, vittu. Sillä ei edes kenkiä jalas, kelatkaa niin ratchet se on. Voi vittu. Voi vittu. Ja taas se teki sen täydellisen vitutuksen. Aha, se löi mua päähän, jos mä kuolin siihen. Get wrecked.
Aa, sitä pitää painaa pohjassa, voi vittu. Mut hetkinen, mikäs toi juttu sitten on? Mut se nyt painu helvettiin. Painu pois, äkkiä nyt, juokse. Se kuolee ihan just. Kumpi kuolee ensin? Vittu, veikkaaks jotain vastaan? Älä jumalauta, nyt tässä vaiheessa vielä. Tää hetki menee sit historiankirjasta ja nyt kuolee. Hirveetä paskaa tämmönen. Kaso is alone and wounded funny before it's too late. No, voisin tässä juoda parit kaaliat ja tehdä näin. Joten, ootko tosissas? Hello darkness my old friend. Panuttu. Tuntuu hyvältä. Tuntuu hyvältä. Lead the Rogar army against the humans. Tutu sitä vitu homo. No, tuutko tänne? Tuutko haastaa riitaa? Et sä nyt vittu oikeesti tuu tänne haastaa riitaa, voi vittu. No nyt tulla sitten. Vittu, I'm ready, bitch. Vittu ne tanssii tuo. Mihin se menee? Okei, sä oot outo. Jätimähän nyt. Ai se on siinä. Mitä vittu, mitä sä tänne pääsit, tässä ei oo mitään järkeä. Ei se ookaan, se on joku vanha paskeri. Please! What happened to your head? Se on sieltä enemmän hiuksia kuin mulla. Spider venom. Hei, tulin tansseihin. Brutus. Fuck you, Brutus. Come at me, Brutus. Vittu tii. Tulin näin tonne alas kuitenkin. Ehkä sit tulee paska reissu, mut tulee pahan käyty. Katsokaa, täällä on lisää tarinoita. Vittu! Miks sä et blokannu, vitu idiootti? Mulla on kirves, mulla on kirves, vittu toverit! Mut tää on miekka. Paska miekka, laista vittu miekka. Fuck you, sword. Olenpas minä komea mies. Erittäin komea. Maailman komein. Oh my god, sinun archeri. Nyt mennään, ne on oikeesti niin vitu hiljaa ne portaat alas, et se ei kuule meitä. Sit me tehdään näin. Saanko mä sen pyssy itelleen, please, ois niinku maailman tärkein asia mulle. Ei sit tästä paska. You fucking bitch. Hei, nyt lähdettiin tänne päin. Ja siinä oli teurastusta kerrakseen. Minua syvälle silmiin, olet kissa. Kaikkien järkien mukaan olet kissa. Mitä sä syö mun päätä? Mitä vittu? Paju helvettiin. Mitä sä haluut? Aijaa, katso tätä miestä. Minä hajotin hänen kätensä, koska hän oli minulle velkaa 10 senttiä. Oikeesti. No vittu, sais kuollu muuta. Teen hänelle karhun palveluksen. No kattokaa nyt kuin siisti vaan. Olen erittäin läpinäkyvä, minä voin lukea kun avointa kirjaa. Kattokaa kuin hidasta tää jatkaa. Se vittu kävelee! Jaksaaks tää sivasta? Ei se jaksa. Mä vois vittu paeta jos mä haluun tapella, voi per... Elsa on käynyt täällä! Onko se käden jatke? Hui, ei edes tuu kuulunut mitään ääntä. Saanko mä se? Now we're talking. Niinpä, huono peli vittu. Mitä vittua? My research is over. I dare to claim that this gauntlet does only one thing. But it does it rather well. Mä otan damagea koko ajan. It eats hatred. Just se niinku tönäs mua. Sitten mä olin vaan silleen Voi vittu, arvatkaa ketkä ovat tulleet. Takaisin. Tämä voin summata mun nämä, että voin näyttää mun paskan ilmeen. Voi vittu. No voi vittu! Minä tulen, ai saatana, hakemaan sinut. No fuck you and your vitun bow. Miksi minä en saa bowta? Se vasta olis poikaa. No. Mene nukkumaan, huora. Where is it? Where is what? Älä kiusaa mua äijää.
tulee tästä meidän vaimo. What was that about? She's my queen! Tell me about that constellation on your ugly face. Hei, älä hauku, mulla on tunteet kans. Girl, this ain't over. We are going to smash later. Ei jumalauta, jos tuli ku boss fight tulos. Voi jumalauta, älä viitti. Ihanko totta? Just. Me lähdettiin meneen nyt. Mä otan tää vitun juoksupeteeka. Miks sä et hyökänny, kun mä keskin sun hyökätä perkele? Ahaa. Hienosti pitää jollain yhdellä saralla, kiitos. Ei itse asiassa yhdelläkään. Kattokaa, Elsa tulee takas. Oi vittu, tuolla on kuinka mut matsali, jos tuolla on. Niin. Hän on käynyt salilla enemmän kuin 2 kertaa päivässä. Ainakin tää on sentään hipäs. Okei. Do you mind? Mitä vi... Tämä on todella kivaa. Ai, mun selkä. Hei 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 seis. Tai sitten ei. No, tässä pystyy hyppiikin. Tai sitten ei. Mä pitäis mun tehdä näin ja... Vitun siistiä. Tuleeks se jäbä tänne? Because I ain't about that life. Missä se äijä on? Onkohan tuolla? Ei, hän taisi juosta pois, koska hän pelkää minun mahtavaa naamiotani. No niin, Mr. Abnormal. Koitaan käyttää taikuutta hyväksemme. No just niin. Really, nigga? What? Joo, eiköhän tää vittu ollut tässä. Haistakaa kaikki vittu.